Morjesta kaikille. Mä oon frisbeekootsi Eemeli Kouki ja tänään meillä on aiheena äärimmäisen mielenkiintoinen vlogiaihe, josta mä uskon, että jokainen siellä ruudun toisella puolella voi saada jotain irti itselleen. Ja tämän videoaihe onkin fyysisen harjoittelun hyödyt ja merkitys frisbeegolfaajalle. Jos sä et ole tehnyt hirveästi fyysistä treeniä tai tuntuu, että esimerkiksi heittopituus polkee paikallaan, tai vaikka kierroksen jälkeen kropassaan pieniä vaivoja, kiputiloja, niin mä uskon, että tämä video sopii sulle äärimmäisen hyvin. Tai vaikka olisitkin treenannut jo fysiikkaa pidempään, niin pysy mukana sillä. Voit oppia jotain uutta, ehkä kokeilemisen arvosta täältä videolta. Mä oon urheillut itse ammatikseni kohta noin 13 vuotta ja monenlaisia fysiikkajuttuja, fysiikkaohjelmia on tullut koitettua ja käyty läpi. Ja niiden kokemusten lisäksi mä oon opiskellut paljon itse, perehtynyt ihmiskehoon, kroppaan ja fyysiseen treeniin. Ja nyt jos oikeastaan lähdetään miettimään, mitä frisbee frisbeegolfissa tarvitaan. Siinä tarvitaan nopeutta, pikkusen ehkä voimaa ja aika paljon vartalohallintaa. Ja nämä asiat monesti kulkee aika lailla käsi kädessä. Voimaa me tarvitaan siihen, että me pystytään hermottamaan meidän lihaksia paremmin ja sitä kautta tuottaa sitä voimaa nopeammin ja myöskin ehkä sitten heittää pidemmälle. Ja nyt jos siellä ruudun takana on nuoria tai miksei vähän vanhempiakin katsojia, niin miksi me tarvitaan sitä lihaskuntoa ja ehkä pikkusen voimaakin frisbeegolfissa. Lihakset ja kudokset, tukirakenteet, ne suojaa meidän kroppaa erilaisilta vammoilta. Kun niistä heittotreeneistä, kierroksilla käymisestä ja muusta treenaamisesta alkaa tulla rasitus meidän kroppaan, niin jos meillä ei ole sitä lihaskuntoa, niin tukevia juttuja siellä, ehkä liikkuvuuttakin pikkusen, niin ei ole mikään kauhean suuri ihme, että jos siellä alkaa tulla, just näitä kiputiloja, vähän loukkaantumista, mahdollisesti kohta sä et pystykään enää heittämään. Ja sitten jos ajatellaan, niin pelkästään ihan siellä kierroksella maastohan on yleensä aika epätasasta, eli tasapaino, vartalohallinta tulee taas siinä esiin tosi tärkeänä elementtinä. Voi tulla vaikka joku juuri tai kuoppa, jossa kompastut siihen, meneekö sun nilkka vai pystytkö sun vartalolla korjaamaan sen tilanteen niin, että mahdollisesti et loukkaannutkaan. Ai niin, tähän väliin on muuten pakko mainita, että me tehtiin yhteistyössä Frisbee Golf Seura Foren ja Terveystalon kanssa aivan loistava webinaari. Öö, löytyy Descriptonista ja pistän myös linkin tähän. Ja tässä webinaarissa käsitellään olkapääongelmia Frisbee Golfissa. Joten käy kurkkaa, jos aihe kiinnostaa tai koskettaa sua. Suomalaisessa fysiikkatreenaus ehkä kaikkein kovin ykkös tällä hetkellä on Tuomas Rytkönen, joka löytyy muun muassa Instagramin puolelta atleettinenpartasuu. Kannattaa ehdottomasti käydä ottaa seurantaan. Ja sitten ehkä frisbeegolfin puolelta, varsinkin täällä Turussa, niin fysikoi Santtu Lehto. Tiedän, että on valmentanut ja valmentaa edelleen frisbeegolfareita ja tekee heidän kanssa erittäin hyvää duunia. Sitten jos mennään siihen ehkä kaikkia kiinnostavan kysymykseen, miten heittää pidemmälle. No, Jos ei lähetä teknisiin puoliin heitossa, niin sopiva yhdistelmä maksimi- ja nopeusvoima-treeniin ihan varmasti saa sulle lisää mittaa heittoon, ainakin tiettyyn pisteeseen asti. Kun sukelletaan vähän syvemmälle vielä tähän fyysiseen harjoitteluun, tai oikeastaan tämä koskee kaikkea harjoittelua, joka tulee vastaan, niin Tällainen termi on olemassa kuin superkompensaatio. Ja se on todella tärkeä asia, varsinkin kun mennään vähän ammattimaisempaan harjoitteluun ja halutaan saada tehoja irti harjoittelusta sekä kehittyy. Ja vaikka nimi on tuollainen ehkä hieman vaikea, niin tämä termi on kuitenkin aika helppo ymmärtää. Ja meillä on tässä kuvaaja, tai oikeastaan useampikin kuvaaja, joka kuvaa tätä superkompensaatiota. Ja oikeastaan missä, tai mikä tässä on niin kuin se juttu, on se, että superkompensaatiolla tarkoitetaan harjoittelun aiheuttamaa rasitusta meidän kroppaan, lähinnä lihaksi ja hermostoon. Ja tämän kuvan avulla mä kerron, minkälaisia juttuja tässä superkompensaatiossa on ja mitä silloin voidaan saada aikaan. Jokaisessa näissä kuvaajassa nämä nuolet, mitkä täällä on, tarkoittaa harjoituskertoja. Eli kertoja, jolloin me rasitetaan itseämme, on se sitten harjoitus tai kilpailu. Sen johdosta hiukan siitä riippuen, kuinka kovaa on harjoitellut, kuinka rasittava se meidän harjoitus tai kilpailu on ollut, niin kehon suorituskyky laskee alaspäin se meidän normaalitason alapuolelle, joka on tässä viivalla. No sitten se nousee sieltä pikkuhiljaa takaisin päin ja etenkin tällaisessa kun tehdään fyysistä harjoittelua, halutaan kehittyä, niin jos sä käyt vaikka tekemässä salilla harjoitteen, suorituskyky menee hetkellisesti alaspäin, mutta sitten päivän, parin, kolmen päästä se nousee sun lähtötason tai normaalin tason yläpuolelle jolloin sä pystyt tuottaa ehkä hiukan enemmän voimaa, hiukan nopeammin voimaa. Sä pystyt mahdollisesti frisbeegolfissa heittämään hiukan pidemmälle tai helpommalla, helpo, helpommalla tota, pidemmälle. Ei tarvitse ehkä käyttää kaikkea voimaa. Ja sen jälkeen tulee taas uusi kerta. Taas tehdään se uusi treeni. Suoritus laskee hetkellisesti. Ja optimaalisessa tilanteessa, kun päästään syömään hyvin, nukkumaan hyvin, palautumaan hyvin, niin silloin koko ajan mennään, ylöspäin tällaisessa syklissä. No sitten, jos ja joskus kun treenataan hiukan liian paljon, hiukan liian usein, niin käy huonommin. Eli täällä näkyy meidän suorituskyky menee taas tonne alemmas, mitä normaalitila, ja sitten sieltä tulee uusi, ehkä kova kisa, vaikka me ei ole vielä palauduttu siitä vanhastakaan, niin meidän käyrä ja tämä kuoppa syvenee tänne alemmas ja alemmas ja me ei ikinä päästä tänne meidän normaaliin tasoon. Eli se superkompensaatio ei toteudu ikään kuin meidän hyväksi siinä kohtaa. Ja viimeisessä tapauksessa on sitten, kun meillä on pikkusen liian harvoin niitä treenejä tai ärsykkeitä, niin täällä on taas treeni, menee alaspäin, se tulee sieltä ylös, mutta sitten kun ei tule oikeus kohtaa taas seuraavaa treeniä, niin se menee tämän meidän lähtötason kummallakin puolella se suorituskyky, mutta me ei päästä progressiivisesti tänne ylöspäin. Tästä kyseisestä aiheesta voitaisiin puhua vaikka loputtomiin, mutta koska lupasin, että ei mennä aivan liian syvälliseksi vielä tässä videolla, niin aletaan lopettelemaan tähän. Käy laskanavot tykkää videosta ja kommentoi ehkä mikä jäi mietityttämään tai mitä uutta sait sun treenaamiseen tältä videolta. Ja hei, nähdään ensi kerralla taas.